Tämä jakso on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Lykon kanssa. Eikö se vielä lausua Lyka, niin kuin siinä niiden TV-mainoksessa? Totta, mä oon kans kuullut se. Eli siis Lykon kanssa. Ja Lykkohan on siis kosmetiikkaverkkokauppa, ja heillä on meneillään Black Week, jolloin lähes koko valikoima on jopa -25% hintaan, eli kaikki ihon ja vartalonhoidosta, meikkeihin, siveltimiin, hiustuotteisiin ja hajuvesiin saa nyt erinomaisin tarjoushinnoin. Kannattaa siis suunnata heti osoitteeseen www.lyko.fi ja käydä hyödyntämässä Lykon Black Week-tarjoukset. Tai no älkää nyt ihan heti suunnatko sinne, vaan kuunnelkaa aika meidän jaksa. Tai kuuntelemisen lomassa. Ja sitten niillä oli kepit käsissä, ja sitten ne niillä kepeillä sörkki tyyliin toistensa alapäätä siinä kirjan kannessa. Mitä kirjoja sä oot lukenut? Se oli lasten kirja! Toi ehkä selittää aika monta asiaa. Nyt mä ymmärrän sua paremmin kaikkien näiden vuosien jälkeen. Mä olen niin mega innoissani meidän tän viikon jaksosta, ja oikeastaan mun on pakko sanoa, että mä oon myös vähän peloissani ja silleen järkytyksissäni. Niin mäkin, ja siis täällä meidän olohuoneessa suorastaan löyhkää teidän likaiset salaisuudet. Kyllä, me nauhoitettiin viime vuonna semmonen jakso, jossa me reagoitiin kaikkien meidän ihanien kuulijoiden likaisiin ja noloimpiin salaisuuksiin ja tarinoihin, ja se jakso oli aivan super suosittu. Te rakastitte sitä, me rakastettiin sitä, siis se on mun mielestä yksi viime vuoden parhaita jaksoja ehdottomasti, niin sen takia mä oon niin innoissani, että tänään me tehdään toinen osa siihen. Ja mä luulen ainakin sen perusteella, että mitä Sanna tuolla hyrähteli, kun hän valikoi nämä likaiset salaisuudet tähän, mihin me tullaan reagoimaan tässä jaksossa, niin mä veikkaan, että me kaikki tullaan tarvitsemaan tämän jakson jälkeen enemmän käsidesiä, kuin me ollaan tarvittu koko korona-aikana. Mä uskon tähän samaan. Eli meille sai siis lähettää anonyymisti, täysin anonyymisti, Google Formsin kautta näitä noloimpia ja likaisin salaisuuksia ja tarinoita, ja me ei vielä tiedetä, mitä tuleman pitää. Meillä on koottu ne, ja nyt me ruvetaan reagoimaan niihin. Eiköhän oteta ensimmäinen. Oletko sä valmiina, Janne? Mä olen erittäin valmiina. Mä en tiedä, onko mä valmiina, mutta here we go. Olin kerran talvella käymässä kaupassa koulun jälkeen poikaystäväni kanssa, ja olin juuri päässyt kassoista läpi ja jäin odottamaan kumppaniani. Yhtäkkiä minua alkoi pierättää, ja päätin vähin äänin päästää paukun. Yhtäkkiä kuitenkin tunsin, että hausoihini tuli jotain muutakin kuin vain ilmaa. Toi on tietenkin aina se hetki, kun elämä silleen vilahtaa silmien läpi. Jep. Okei, jatketaan. Naamahan siinä valahti aivan valkoiseksi, kun paniikissa mietin, miten pääsen tilanteesta pois. Kävelin pyllylihakset jännittyneenä sivummalle ja soitin äidilleni, josko hän pääsisi hakemaan minut kotiin. Enhän minä bussin voinut kakat housussa mennä. Äiti onneksi suostui hakemaan ja sovimme noutopaikan. Sanoin nopeasti poikaystävälleni heipat ja kiirehdin ulos odottamaan kyytiä. Ulos päästyäni tajusin, että ei helvetti. Pyllystä nousee. Hövyryä! Siis tää on aina se hirvein pelko, jos talvella piereskelee ulkona, et sitten, et tiedätkö, että joku näkee vaan, että tulee höyryä. Epäonnistunut pieru oli alkanut kylmässä talvipahkasessa höyryämään housuissani. Samalla hetkellä loin hyvin kiusallisen katsekontaktin takanani seisseeseen mummoon, joka näytti pahasti järkyttyneeltä, ja linkutin nopeasti jalat ristissä lähimmän kulman taakse piiloon. Liimauduin seinää vasten ja odotin siinä kauhuissani, kunnes pääsin pakenemaan paikalta äidin autossa. Seuraat 2 kuukautta pelkäsin pieroista, koska en enää luottanut sulkijaliaksiini. Voi ei, mä kyllä luulen, että se mummo, että se ei kattonut järkyttyneesti, vaan ehkä enemmänkin varmaan sillä ilmeellä, että mä ymmärrän sua hyvin, mä olen kokenut tuon saman. Haluatko vaippobrändisuosituksen?
Kyllä. Okei, ei saa tehdä vitsiä, me ollaan itsekin siinä tilanteessa jossain vaiheessa. Mutta toi on oikeasti maailman hirvein tunne, kun tiedätkö, sä et vaan voi tehdä sille asialle mitään. Ja se on ihan ok, jos sä oot kotona. Esimerkiksi tänään mä join tyhjään vatsaan kahvia, ja tiedätte kuinka siinä käy. Ja sit mä lähdin vaan silleen, tiedätkö, menikö reisille? Kiiruhtamaan vessaan. Ei mennyt reisille. Mulla ei ole mennyt reisille. Mä en edes muista, milloin mulla on mennyt viimeksi reisille, toisin kuin ehkä sinä muistat. En ymmärrä, mistä puhut. Niin. Mutta mä vaan, tiedätkö, juoksin niin lujaa vessaan, tai silleen, tiedätkö, niin kuin pyyhälsin, että koirat vaan ja lähti juoksemaan mun perässä ja haukku. Koska ne oli silleen, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mutta se, että sä oot jossain ulkona, niin toi tapahtuu. Ja siis mä en tiedä, mun aivot ei ole täysin prosessoinut tota höyryämistä. Mieti, kun sun silleen, sulla on semmonen pitkä takki, ja sit sieltä alta vaan tulee semmonen kunnon tuoksahtava höyry. Mutta siis talvella parasta on se, että jos on pitkä takki, niin sit sitä ei silleen, että se ehkä auttaa siinä, että se höyry ei näy. Tai ainakin mä ite mietin silleen, että jos mulla on pitkä takki, niin silloin mä uskallan pierasta talvella ulkona. Mutta jos mulla on semmoinen lyhyempi takki, mikä jää perseen yläpuolelle, niin en mä sit uskalla. Nyt on hyvä, kun sellaiset, tiedätkö, kunnon makuupussitakit, jotka menee tonne nilkkoihin asti, on trendinä. Mm. Niin voi kuule huoletta päästellä lusikallisia pöksyn, eikä kukaan huomaa mitään. Semmoinen ruskea vana vain seuraa perässä. Joo, onneksi pääkaupunkiseudulle nytkin toi lumet, mitkä sato aikaisemmin tällä viikolla on sulannut, niin siitäkään ei pystyisi nähdä. Totta. Tiedätkö, lumen pinnalta. Mutta mitä tästä opimme, niin meidän kaikkien pitäisi harjoittaa meidän sulkijalihaksia. Totta. Mä nyt vähän rupesin harjoittelemaan. Eikö niitä pysty jotenkin treenailemaan? Mun mielestä pystyy, mutta mä en tiedä, onko se lantion pohjalihaksia. Ollaan hetki nyt kaikki hiljaa. No silleen niin. Vähän niin kuin puristellaan. Jännittäkää sulkijalihaksenne. Sen jälkeen päästäkää nerveen. Älkää päästäkö, jos te olette kaupassa. Omasin nuorempana jäätävän emetofobian, eli fobian oksentamista kohtaan. Menin sit antaan itselleni siedätyshoitoa, ja se sit jotenkin päätyi siihen, että nyt kiihotun oksennusvideoista. Toki vieläkin pelkään nähdä livenä oksentamista, joka oikeasti tosi outoa. Mulla on vähän semmonen, että tonne mun kurkun pohjaan. Yhtään niin kuin tätä tuomitsematta. This is a judge-free zone. Kyllä. Mutta tää on ehkä ensimmäinen kerta, kun mä kuulen mistään tällaisesta. Joo, mäkään en ole koskaan aiemmin kuullut siitä, että oksentamisesta voi kiihottua. Ja onko toi vähän niin kuin silleen, että sulla on fobia ja fetissi. Silleen sulla on tupla F. No mutta mä en tiedä toisaalta, että voiko se olla aika ehkä yleistäkin silleen, että saattaa tykätä, tiedätkö, katsoa jotain, koska mä en niinku tiedä silleen, että noi oksennusvideot, että oksensit, tiedätkö, semmosia oksennusvideoita, missä vaan joku oksentaa ja tää kiihottuu niistä, vai onko se oksennus siinä seksin yhteydessä? Mä en ehkä halua tietää enempää. Mutta ehkä siihen oikeasti liittyy jotain tollas, koska mulla on se, en tiedä, onko se nimi tyrofobia, mutta tiedätkö semmonen, että mua ällöttää kaikki reijät, ja nytkin kun mä oltiin viikonloppuna... Onks toi seksin yhteydessä? Ei, mulla ei oo. Mä haluan tehdä sen heti selväksi, että mulla tämä fobia ei ole edennyt mihinkään kiihottumiseen. Mut tiedätkö, me oltiin Köpiksessä viikonloppuun, niin siellä oli semmonen joulukoriste, semmonen kuusi, vähän niinku tuikku, joka oli täynnä pieniä reikiä, niin siis se oli mun mielestä niin kauheen näköinen, mutta sitten on jotenkin pakko vaan, tiedätkö, silleen katsoa sitä. Ja sen takia se on silleen piirtynyt mun verkkoalvoille. Se on musta jotenkin, mä en osaa selittää sitä, mutta sitten tulee semmoinen hirveä ällötys. Niin ehkä tohon liittyy jotenkin silleen, että ne jotenkin saattaa tällä henkilöllä punoutua toisiinsa. Eli sulki on vähän silleen, että sua pelottaa reijät, mutta sitten toisaalta taas sä tykkää niistä. Riippuu tapauskohtaisesti. Juu. Jospa mä nyt luen tämän seuraavan vaan täältä. Olin kaverilla kylässä ja hän oli pidempään vessassa. Minulla oli jo pitkään ollut ihan järjetön kusihätä. Lopulta luovatin, otin kaapista ison tuopin ja pissasin siihen keskelle keittiötä kyykyssä. Tyhjensin lasin altaaseen ja laitoin pesukoneeseen. Hetken päästä kaverin tuli vessasta, mutta en luonnollisesti kertonut hänelle mitään, enkä ole kertonut vieläkään.
Mä oon shokissa. Se olisi voinut laittaa sen tuopin jääkaappiin. Ja sitten joku vaikka sen kaverin vanhempi olisi tullut kohti ja olisi silleen, täällä on tuoppi tällaista ihanan vaahtoavaa olutta. Vaahtoavaa olutta. No mut jos sä oot, tiedätkö, aamukahvin jälkeinen kusi, niin sit sä voit mennäkin oluttuopista. Mä ihmettelen sitä, että miksi tää henkilö ei ole vaan ollut silleen vauhtia, mä kusen housuun, että voiko mä päästä nopeasti tässä välissä kuselle, jep, tiedätkö? Ja eikö sit ole pelottanut se, että se lorina kuuluu sinne vessaan? Tai että se, tiedätkö, jotenkin roiskuu. Ja sitten mulla tuli mieleen se, että jos on ollut tosi kova kusihätä, niin mua, tiedätkö, pelottaisi vaikka silleen, että se menisi yli äyräiden. Silleen, että se tuoppi vaan, niin kuin, vaan tiedätkö, täyttäisi. Sitten kun, tiedätkö, jotkut baarimikot kaataa silleen, tiedätkö, juomaa silleen, että ne täyttää ne lasit silleen, että se vaan, tiedätkö, vetää sitä pulloa sit niiden päältä. Jep. Silleen, tiedätkö, kuulisi. Niin toikin olisi voinut tehdä silleen, että silloin olisi ollut useampia tuoppeja, ja sitten se olisi vaan suihkuttanut ne kaikki täyteen. Jep, mutta mä enkä halun oikeasti tämän tarinan jälkeen siis hankkia mun alukat kaikkiin noihin meidän keittiön kaappeihin. Tai vähintäänkin niin kuin tiskata lasin. Jos mä jossain saan tuntemattomassa paikassa lasin, niin mä haluan silleen nähdä, kun se tiskataan, ettei siihen vaan ole joku kyykännyt keskellä keittiöä lattiaa. Ja kusassu sinne kuppiin. Mieti vaikka jotain hotellikuppeja. Mistä sä voit tietää? No mä en toisaalta juo niistä kuitenkaan sen jälkeen, kun mä kuulin, että ne siivojat saattaa tehdä silleen, ne pesee vessanpöntön ja sen jälkeen niillä samoilla hanskoilla nostaa ne vesilasit sinne hanan viereen. Siis hotellihuoneesta voisi varmaan tehdä täysin oman podcast-jakson. Niin vois. Koska muun muassa jotkut pesevät heidän alusvaatteitaan vedenkeittimessä. Mm. Eli kun te juotte sitä ihanaa teidän kamomillateetä, niin siinä saattaa olla pieni semmoinen häivähdyspusta. Jep, lähipiirini hotellityöntekijä on kertonut, että sieltä välillä löytyy alusvaatteita, sukkia, kaikkea tällaista. Ei ihme, hotellin teessä on aina semmoinen pikantti sivumaku. Joo, semmoinen vähän juustonen. Olin shoppailemassa mun kaverin kanssa ja mentiin pukukoppiin sovittaan vaatteita. Mulla oli kauhea nuha, eikä ollut paperia, niin päätin niistää niihin kaupan vaatteisiin ja jättää sinne pukukoppiin. Tein samalla tavalla jokaisessa kaupassa, mihin mentiin. Toi on oksettavaa ja röyhkeetä. Hyi! Oikeesti mieti silleen, että sä oot sovittamassa jotain paitaa sovituskopissa, sit sä vedät sen sun pään läpi, ja sitten sä tunnet vaan, että jotain märkää limaa menee sun naamalle. Niin se on jonkun edeltävän asiakkaan räät, mitä se on niistänyt sinne kaulaaukkoon. Ja se, että tää ei ollut, tiedätkö, niin kuin hätätapaus vaan jossain yhdessä kaupassa, mitä mä en silloinkaan ymmärrä, vaan joka ikisessä kaupassa. Niin kun, miksi tämä ihminen ei ole mennyt välissä ostamaan nenäliinapakettia, vaan se on mennyt vaan kaupasta seuraavaan. Siis tää on varmaan niin kuin häikäilemättömin juttu, minkä mä olen hetkeen kuullut. Mieti sitä, että sä oot jossain sovituskopissa, sit sä oot vaan silleen, sä oot jonkun paidan, niin sit sä vaan niistät siihen. Mm, toisaalta, tälleen kun on krooninen nuha, niin on silleen, miten mä en oo ite tajunnut tota, no niin, ei. Niin, sä sait tästä hyvän idean. Kohta Valtteri alkaa ihmettelemään, että miksi kaikki vaatteet on ihan räässä. Joo, siis ei. Paljon miellyttävämpi niistä, ei se ole mitään raapivaa paperia. Joo, joku ihanan satiinisen yöasun. Joo, kyllä. Apua. Siis mä toivon, että tämä henkilö ei enää tee tätä, koska yep. This is some nasty ass shit. Jep. Olin teininä ruokakaupassa töissä ja ruotsinkielinen asiakas tuli kysymään minulta apua. En ymmärtänyt silloin, enkä kyllä vieläkään, että mitä hän oli vailla, joten hymyilin ja pyysin häntä seuraamaan. Vein asiakkaan aivan random hyllyn kohdalle, osoitin tuotetta ja lähdin varastoon pakoon nolona. Hävettää vieläkin ja pahinta oli se, että asiakas oli vakkari ja näin häntä kaupassa viikoittain. Voi ei. Siis mulla tuli mieleen, että onkohan tää se sama tyyppi, joka siinä viimekertaisessa tällaisessa jaksossa oli esittänyt, että se on puoliksi ruotsalainen. Ai, niin. Jos teille ei nyt muistu mieleen, niin silloin joku siis oli huijannut kaikille sen, siis ystäville tai kaikille niin kuin parhaille kavereille jostain syystä, mä en tiedä, oliko se tietysti jotenkin lapsena, että sen isä oli puoliksi ruotsalainen. Ja se oli täyttä valetta. Ja tietysti sitten se oli vaan silleen takertunut semmoisiin valheiden verkkoon, että se ei niin kuin enää voinut päästä siitä pois. Jep, mä en muista, mitä kaikkea se sitten joutui tekemään sen takia, että se ei paljastu tästä sen valheesta, mutta siis mun tuli mieleen, että voisi
voisikohan tämä olla sama ihminen, että se on sitten niin kuin, tiedätkö, että se ei oikeasti itsekään osannut mitään ruotsia tai tällaista, niin sitten... Tässä on sama energia. Jep, tässä on jotenkin sama energia. Mä jotenkin näen, että tämä on selvästi tämä sama tyyppi. Kyllä. Miksi aina niin kuin nämä tällaiset nolot tarinat liittyy johonkin siihen, että sä oot jollain tapaa valehdellut jotain ruotsalaisuuteen tai ruotsin kieleen liittyen? Minulla oli satunnaisesti tapana luntata koulussa parin ystäväni kanssa. Jätimme tarkoituksella kokeita uusintoihin, koska ne tehtiin pääasiassa koulumme valtavassa auditoriossa, jossa koevalvontaa ei ollut mahdollista järjestää niin huolellisesti. Mm-hmm. Otimme aina seinän viereiset pulpetit peräkkäin, ja koevalvojan silmän välttäessä vaihtelimme salakavalasti seinää pitkin koepapereita ja täydensimme toistemme vastauksia sekä etsimme niitä netistä puhelimilla. Oh my god. Saimme näin usein parempia numeroita, tai vähintäänkin pääsimme kokeet läpi. Kerran jopa teimme toisen ystäväni kanssa toistemme kokeet täysin, koska olin parempi matematiikassa kuin hän ja hän filosofiassa kuin minä. Nyt paljon vanhempana olen järkyttynyt omasta uskaliaisuudestani, koska minulla ei olisi enää lainkaan rahkeita tehdä jotain tällaista. Siis mä oon järkyttynyt siitä, miten niin kuin systemaattiselta toi tietkö kuulostaa, että on tahallaan jätetty uusintaan kokeita, että sä voit tehdä näin. Älä. Ne opettajat on varmaan miettinyt, että miksi nämä ovat aina nämä samat tyypit, jotka on täällä tekemässä näitä uusintoja. Mä oon tosi yllättynyt sille, miten tosta ei ole voinut jäädä kiinni, tai että miten semmoinen koevalvonta on voinut olla niin huonoa, että on pystynyt tekemään tolleen, koska toi puhuu niin kuin parin ystävän kanssa, eli nyt on ollut varmaan ainakin 3-4, niin mä oon järkyttynyt. Onnea sitten vaan niin kuin ylioppilaskokeisiin, jos on tolleen mennyt tekemään niitä kokeita ja päässyt läpi kursseja. Jep, mutta mä veikkaan, että on kyllä myös aika yleistä tehdä tällaista, koska... Puhelimet on niin tietkö pikkuruisia, niin. On varmaan helppo silleen salakuljettaa. Mun mielestä pitäisi olla joku semmoinen, tietkö, että ne laitetaan johonkin koriin tai johonkin silleen, että sulle ei edes voi olla sitä siellä huoneessa, kun sä menet tekemään sen kokeen. Jep, ja jokaista oppilaa kohden on yksi valvoja. Totta, se seisoo siinä vieressä. Mietin, miten kuumottavaa olisi tehdä. Ja sitten kun opettajien hengitykset usein vielä haisee paskalta. Tai oikeastaan... Mikä juttu toi? Tai ei opettajien, vaan apuopettajien hengitykset. Mikä juttu, Valtteri? Eikö sulla ikinä henkäily opettaja sun niskaa silleen... Tälleen. Mä muistan vieläkin nimeltä yhden ala-asteen apuopettajan, jonka henki haisi pahalta. Mulla tuli mieleen yksi opettaja, jonka hengitys haisi pahalta. Se oli vielä kielten opettaja, niin se puhuu aika paljon. Mutta sitten toisaalta silleen, can't blame them though, koska se, että mä pystyisin edes harkitsemaan jonkun opettamista, niin mä tarvitsisin siihen litran kahvia. Ja sen lisäksi, että kahvi pistää sun suolen toimimaan, tai en mä tiedä, voiko sitä sanoa toimimiseksi ehkä niin kuin malfunction, niin se saa suun maistumaan, miten sä kuvailisin ensimmäisessä sitä, että suusta tulee jotain muutakin kuin vain ilmaa. Mä nyt haistan mun nenässä vaan sen mun opettajan pahanhajuisen kahvihengityksen. Bonjour! Niin, voitaisiinko nyt hetki, Valtteri, puhua ihan jostain muusta? Kyllä. Mun mielestä me voitaisiin puhua muun muassa hyvistä tuoksuista ja ylipäänsä kauneudesta, kosmetiikasta. Ottaa meidän mieli hetkeksi pois. Likaisista asioista. Likaisista asioista, kyllä, kiitos. Meidän tämän jakson sponsori on siis Lyko, eli lyko.fi, ja se on valtava kauneuden verkkokauppa, jossa on jopa 55 000 tuotetta yli 1000 brändiltä. Ja heidän valikoima tarjoilee niin semmoisia tuttuja klassikotuotteita sekä kaikki parhaimmat uutuudet. Ja sen lisäksi heillä on myös semmoinen oma tosi edullinen Lyko-niminen kosmetiikka-brändi. Mun asiakaskokemus on heillä ollut aina tosi hyvä, mä shoppailen heillä vuoden ympäri, ja se on myös asia, mistä he on itse tosi ylpeitä siitä hyvästä asiakaskokemuksesta, jonka he tarjoaa heidän asiakkaille. Ja he löytyy myös tämmöinen kanta-asiakasohjelma, Club Lyko, johon mäkin kuulun, missä ostoksissa saa pisteitä, ja niitä voi hyödyntää sitten aina seuraavassa ostoksessa. Ja mä just katoin eilen, että mulla odottelee siellä 8 ilmaista euroa käytettävänä. Ja Lykolla on nytten Black Week meneillään, kuten me siinä jakson alussa jo mainittiin, ja se on käynnissä maanantaihin 20.11. asti, eli ihan
maanantaihin asti ja vielä maanantainakin on aikaa shoppailla. Ja silloin lähes koko valikoima on jopa miinus 25% alennuksessa. Eli todella tuntuvassa alennuksessa. Me itse tehtiin Jannen kanssa meidän omat Black Week-tilaukset Lyykolta. Ja mä mietin, että me voitaisiin käydä läpi nyt nämä ostokset, mitä me tehtiin. Tuossa ainakin mulla on sellaisia niin kuin ihan suosikkituotteita, joita mä halusin ostaa jo varastoon. Ja sitten myös jotain uusia tuttavuuksia. Janne, mitä kosmetiikkaa sinä ostit? Te tiedätte, että mulla on pitkä, tuuhea ja paksu tukka. Oikein luscious. Joten se vaatii myös paljon hoitoa. Ja mulla menee oikeasti aika paljon rahaa kaikkiin hiustenhoitotuotteisiin ja muotoilutuotteisiin. Mm-hmm. Joten Black Week on sitten hyvä aika ostaa tällaisia hiustenhoitotuotteita, koska ne saa paljon edullisemmin kuin normaalisti. Mm. Joten minä ostin siis Olaplexin hoitoaineen ja shampoon sekä niitten tämän kotihoidon, eli mitä käytetään sitten kerran viikossa, ja koska mulla on myös edessä sellainen suuri hiusmuutos. Onko tämä joku paljastus nyt? Tämä on nyt joku tällainen... Tämä on eksklusiivinen. Joo, tämä ei ole niin kuin likainen paljastus. Tämä on puhdas paljastus. Kyllä, tämä on puhdas paljastus. Ja mä oon super innoissani siitä. Mutta mä voin kertoa sen verran jo, että mun hiukset tulee kärsimään. Joten ne tarvii kaiken parhaan hoidon. Jep, jotta mä en sitten näytäisi aivan röllipeikolta tammikuussa, niin sen takia mä ajattelin, että mä haluaisin testata näitä Olaplexin tuotteita, koska mä en ole koskaan aiemmin testannut niitä, koska ne on suhteellisen hintavia tuotteita, ja musta on jotenkin tuntunut pahalta maksaa niistä se täyshinta, kun mulla ei mitään tietoa oikeastaan, että minkälaisia noi tuotteet on. Mä oon kyllä kuullut niistä tosi paljon hyvää, niin nyt mä sitten uskaltauduin, kun ne sai hieman edullisemmin, niin testaamaan niitä ja tilaamaan niitä. Ja näiden Olaplexin tuotteiden lisäksi mä ostin tämän Oh Wow'n tällaisen control stickin. Ah, mä oon nähnyt siitä Instagramissa mainoksen. Jep, ja mähän oon siis käyttänyt sellaista myös aiemmin, ja mä tykästyin siihen täysin. Aiemmin mä olin vähän epäileväinen, että onks tää nyt tällainen joku kulmakarvaharja, jossa on sit jotain geeliä vaan, niin että toimiks tää sen ihmeellisemmin. Mm. Mutta mä en tiedä, mitä taikuutta siinä on, mutta mulla oikeesti noi pienet lyhyet hiukset, mitä tuossa korvan edustalla on, ja niin ne on tosi itsepäisiä. Ja mun kampaaja sanoi, että se johtuu siitä, että koska se on tavallaan hiuksen ja partakarvan sellaista välimuotoa, niin sen takia mulla on vielä normaalia silleen, että jos vertaa vaikka naisiin, niin mulla saattaa olla niin kuin paljon vahvemmat noin kuin monilla naisilla. Mm. Niin sen takia niitä on tosi hankala saada pysymään tuolla esimerkiksi ponnarissa. Niin sitten kun ne harjaa tällä control stickillä, niin ne pysyvät siellä vaikka urheilusuorituksen ajan. Siis mä näin just tämmöisen fitness-somettajan postauksen niistä. Ja silloin semmoinen video, missä se teki rankan treenin ja sen hiukset pysyi täydellisen koko sen ajan. Mm. Niin mä olin itse myyty, vaikka mulla on lyhyt tukka. Joten mun mielestä ehdottomasti kaikkialla on pitkä tukka. Ne tarvitsee ton tuotteen. Mä en tiedä niihin hiustenhoitotuotteita, mutta ihonhoitoa sitten senkin edestä. Yllättäen. Ja kyllä. Mä en ole yhtään yllättynyt ei, tästä. Ei, kukaan muukaan ei ole. Ja mulle Black Week on sellaista aikaa, että mä tykkään ostaa varastoon sellaisia mun suosikkituotteita, koska mä tiedän, että mä tulen käyttämään niitä tässä tulevan 1, 2, 3 kuukauden aikana, niin on hyvä tietkö käydä ne omat varastot läpi ja sitten tsekata, että mitkä tuotteet on loppumassa. No, kosteusvoidetta menee etenkin näillä Suomen pakkasilla niin hyvin paljon, joten mä tilasin tämän Clinikin Moisture Surge kosteusvoiteen, joka on ihan mun suosikki. Mä oon puhunut sit monta kertaa ennenkin, se sopii kaikille ihotyypeille, jopa mun öljyiselle akneiholle, ja se kosteuttaa tosi hyvin ja pitkäkestoisesti, ihan täydellinen vuoden ympäri, mutta se ei yhtään tuki ihohuokosia, mikä mulla on tosi tärkeää kosteusvoiteessa. Ja se on välillä mulla ehkä semmoinen ongelmakin, että jotkut liian paksut, semmoiset rasvamaiset saattaa tukkia. Tää on täydellinen meikin alla, ihan 6-5. Love it. Sitten mä tilasin Kielsin Vital Skin Strength Superserumin. Ja erinomaiset serumit voi olla hintavampia tuotteita, ja sen takia ne on mun mielestä hyviä sijoituksia tehdä tässä Black Weekin aikana, kun oikeasti saa just tostakin sen jopa 25% alennusta. Mm. Ja tää korkeatasoisen Kielsin serumi parantaa ihon tekstuuria ja kirkkautta hellävaraisesti,
mutta tehokkaasti. Ja se on ihan sairaan helppo levittää, se silleen tietkö imeytyy tosi nopeasti, eikä sä jätä sellaista niin kuin öljystä tai sellaista tahmasta fiilistä ihon pinnalle, niin kuin jotkut seerumit saattaa tehdä. Jaa. Niin se on ihan siis täydellinen just vaikka niin kuin päiväkin käyttöön. Siinä on aika semmoinen vahva, ehkä vähän, en mä tiedä onko yrttinen oikea sana, mutta semmoinen aika tietkö vahva tuoksu, mutta se ei ainakaan mua itse häiritse. Jaa. Janne, mitä meikkejä sä tilasit? No, mä tilasin yhden meikkituotteen, mutta kaikista tärkeimmän meikkituotteen, koska tää on koko mun meikkipohjan, mun täydellisen kuulaan, upean meikkipohjan Jälleen salaisuus. Jälleen oikeasti meikkipohja on täydellinen, upea ja kuulas. Kiitos. Mutta sen salaisuus on siis Maybellinin Instant Anti-Age Eraser Concealer. Ikoninen. Ikoninen, eli tää on se concealer, missä on se semmonen karvapalleroinen. Karvapallero siinä päässä. Se on Luciferin häntä kurkussa. Mikä juttu toi on? Sä aina sanot tota. Niin, mä oon selittänyt sen tässä podcastissa. Tietää tietää. Kyllä, mutta se on siis myös yksi mun suosikki meikkituotteista. Itse asiassa tää tuote tulee olemaan myös mun vuoden suosikit. Videolla. Ei ihme. Mä oikeasti näen joka ikinen päivä, kun Janne meikkaa, kun se käyttää sitä. Mutta on sopivan peittävä, mutta se antaa just kuulaan lopputuloksen. Ja mikä parasta, niin tää ei lähde menemään minnekään juonteisiin kasvoissa, vaan tää pysyy paikallaan. Ja mähän käytän siis tätä concealeria koko kasvoilla, että mä en käytä ollenkaan meikkimuodetta. Mm. Mun pitää ottaa toi uudestaan testiin, koska mulla on just se ongelma, että ne menee kaikkiin juonteisiin. Se asettuu sinne huonosti ja näyttää inhottavalta. Mä oon kyllä käyttänyt tota aikaisemmin ja mä tykkäsin siitä, mutta nytten voisin ehkä nyt hyödyntää tämän Lyykon alennuksen ja testata tota. Mitä meikkejä sä tilasit? Mä tilasin itse asiassa myös Maybelliniltä heidän New York Lifter Glossin. Mä otin sävyn Pearl 1. Se on semmonen ihan kirkas, koska mulla on ollut siitä jo aikaisemmin käytössä sävy 3 Moon, joka on ihan mun lempi huulikiilto. Siis toi on oikeesti tämän vuoden paras huulikiilto lanseeraus. Ne muistuttaa mua tosi paljon Fenty Beautyn Gloss Bomb näistä huulikiiloista, jotka on mielettömän hyviä ja laadukkaita. Mutta tää Lifter Gloss on ensinnäkin helpommin saatavilla meille, mutta sen lisäksi sen hinta on murto-osa siitä Fenty Beautyn. Ihan mielettömän hyvä tuote. Mun mielestä semmonen tärkeä stable gloss jokaisen meikkipussissa. No nyt sä sait mut niinku, mulle sellaiset fiilikset, että mun täytyy tilata tää. Ja nyt mä tilasin sen läpinäkyvän siitä, että mä voin tietkö käyttää sitä silleen ihan vaikka meikittömilläkin kasvoilla. Mut niillä on paljon paljon upeita sävyjä, I love it. Ja sit mä tilasin MAC Cosmeticsilta Glowplay Blushin. Mä rakastan poskipunaa, mä haluan aina testata kaikki erilaisia poskipunia. Toi on sävyssä Groovy, se on tosi semmonen kirkas ja upea. Mä haluan kokeilla jotain uutta. Se kuulosti mun mielestä ihanalta, ja muutenkin MACin meikit on tosi laadukkaita, ja paljon paljon niitä on myös nyt alessa. Heillä on klassikko, huulipunia, ihan kaiken maailman tuotteita, niin jos MACista tykkää, kannattaa tsekata se nytten. Ja sit mä tilasin myös Ecotoolsilta tämmösen Bioblender Duon, missä tulee 2 täysin biohajoavaa meikkisientä. Ja just tämmöset alennusmyynnit on mun mielestä hyviä hetkiä päivittää ja uudistaa niitä omia esimerkiksi meikkivälinevarastoja. Beauty Blenderia mä käytän joka ikinen päivä tai semmoista meikkisientä, niin niitä aina kuluu. Ja sitä samaa ei voi käyttää ikuisesti. Kannattaa tsekata toi. Me molemmat tilattiin myös tuoksuja, kyllä, koska ne on yleensä ehkä jopa kalleimpia kosmetiikkatuotteita, joten niihin kannattaa tällaiset prosenttialennukset hyödyntää, koska niistä sitten säästää myös isoimman summan. Siis jopa voi kymppejä säästää parhaimmillaan. Mm-hmm. Ja mä tilasin Gucciin Kilti Absolute -tuoksun, joka on siis tällainen nahan ja puun vivahteita sisältävä hajuvesi. Sä tykkäät Guccin hajuvesistä. Niin tykkään, ja mä tykkään myös siitä, että niissä on ihanat pakkaukset. Se on oikeasti mun mielestä kans tärkeetä. Ja tästä tuoksusta sanotaan, että tuoksussa on kuivia, syviä ja moniulotteisia puunsävyjä. Eli mä tulen siis tuoksumaan tammipöydältä. Ei, mutta oikeasti kuulostaa mun mielestä ihanalta talvituoksulta. Niin kuulostaa, siis tää kuulostaa jotenkin tosi lämpöisältä, ja tässä oli myös jotain meripihkan sävyjä. Joo. Joten mä uskon, että on just ihana sellainen aika maskuliininen Joo, tuoksu. Maskuliininen. Mutta sitten jotenkin siinä on semmoinen vivahdus joulua myös. Totta. Ai lävit. Sitten, mitäs muuta? Sitten sinun influenssoimana. Kyllä. Tilasin myös Sol de Janeiron tällaisen vartalosuihkeen. Mä rakastan niitä. Jep. Ja
Mä tilasin tällaisen jo aiemmin, mutta se vetelee jo viimeisiä, koska mä oon suikutellut sitä ympäri meidän asuntoa, koska se oikeasti tuoksuu niin hyvältä, sitä voi tuoksuttaa just tuoksuttaa suihkuttaa vartaloon, hiuksiin, ja tuolla ton tuotteen sivuilla luki, että myös alusvaatteisiin, ja sit mä naurataan se, että koska siis mä en oo aiemmin miettinyt, että miltä se oikeasti tuoksuu muuta kuin ihanan makealta, niin tuolla sivuilla lukee, että se on pistaasin ja karamellin tuoksuinen. Sitten mä mietin, että aluksi mä, että mun alusvaatteet tuoksuu pistaasilta. Siltä, että sun alkkareista on pistaasipähkinöitä. Ehkä se on paremminkin semmoinen pieni karamelli. No kun mun mielestä, mä en ole missään vaiheessa ajatellut, että tuossa olisi ollenkaan pistaasia tuossa tuoksussa. Mä oon ajatellut, että se on enemmän semmoinen karamellin tuoksuinen. Niin, jos ei ole pistaasin ystävä, niin ei kannata siis säikähtää, vaan kannattaa ehdottomasti tilata toi tuoksu, koska siis mä en tiedä parempaa tuoksua. Toi tuoksu on ihana, ja itse asiassa Sanna, se sanoi, että täällä teidän asunnossa tuoksuu aina niin hyvältä, ja sit mä olin silleen, että mä tiedän, mistä se johtuu, ja sit mä suihkutin sille vartalosuihketta, ja sit se oli silleen, että tää on se tuoksu, että se on koko ajan luullut, että se tulee jostain kynttilöistä tai jostain, että täällä tuoksuu niin hyvälle, mut toi on se tuoksu. Toimii siis huonetuoksuna myös. Mä ite tilasin YSL:n La Homme la Nuit sävyyn. En tiedä, miten se lausutaan. Juuri La noin. La Homme la Nuit. Mut ylipäänsä mä tykkään YSL:n hajuvesistä todella paljon. Mä koen, että ne on semmosia aika vietteleviä, mut myös tosi spessuja. Mun oma suosikki YSL:ltä on Y. Se on ihan mega hyvä ja mun mielestä nuorelle ihmiselle, mutta myös iäkkäämmälle ihmiselle sopiva hajuvesi. Se on tosi hyvä. Mutta tää, minkä mä itse valitsin, tää on vähän erilainen, koska mun mielestä tää on semmonen talvituoksu. Ja ne, jotka on kiinnostuneet vähän niinku näistä, mä en tiedä, onko se niinku tuoksunuotti vai miksi niitä kutsutaan, niin tässä on kardemummaa ja bergamottia, savusta ja kuivaa seetria, laventelia, vetiveriä ja kumariinia. Jos nyt te innoistutte jostain näistä tuotteista, mitä me mainittiin, mutta te ette muista sen nimeä, niin ei mitään hätää, te voitte suunnata Olkkarin IG-tilille @olohuonepodcast. Siellä on nyt tänään torstaina IG-storeissa kaikki tiedot näihin tuotteisiin liittyen, sekä meidän feedistä löytyy myös julkaisu, jossa on koottuna nämä meidän tuotesuositukset sekä nämä Lyykon Black Week-alennuksen tiedot kerättynä yhteen, että voi sitten vaikka sitä kautta käydä virkistämässä omaa mieltä ja käydä tekemässä Black Week-ostoksia. Eli tosiaan maanantaihin 29.11. asti lähes koko valikoima on -25% osoitteessa www.lyko.fi. Mulla on ollut jo puolen vuoden ajan isäpuoleni kanssa salasuhde. Mitä? Siis onkohan se, tiedätkö, isäpuoli silleen, että sen äiti on jo eronnut siitä? Vai, okei, okay, mietitään kohta, mä jatkan tätä tarinaa. Mä olin vaan jotenkin niin shokissa. Tarina vaan jäi mun kurkkuun kiinni. Olen kuitenkin täysi-ikäinen, 22-vuotias, ja olen hänet tavannut pari vuotta sitten ensimmäisen kerran. Okei, eli joskus noin 20-vuotiaana. Ei se kuitenkaan asiasta hyväksyttävämpää tee. Ikäeroa meillä on 38 vuotta. Janne, osaatko sä laskea 38 plus 22? Eipäs kun miten se menee? 38 miinus 22. Miten toi lasketaan? 22 plus 38, kyllä. Niin, niin se on 60. Mä toivon, tässä ei tarkenneta sitä, mä toivon, että se mies ei ole enää yhdessä tämän henkilön äidin kanssa. Niin, koska, tai isän kanssa. Niin, tai isän kanssa, koska mä olen täysin sanaton. Mieti, että sä olisit saman henkilön kanssa, jonka kanssa sun vanhempi on. Mä en halua miettiä, miksi sä sanoit noin mua ällöt. Ja mä en halua silleen edes tietää, että miten tää, tai ehkä mä haluan, because there is some tea. Mä haluaisin tietää, että miten tää on lähtenyt käyntiin tää suhde. Miten ne on päätynyt salasuhteeseen? Onko ne ollut sen matkalla? Ja onko ne siis salasuhteessa vieläkin silleen, että sen isäpuoli on ihan tavallisesti sen toisen vanhemman kanssa yhdessä, mutta sitten silti tää, joka tän on lähettänyt, niin silti sekin on yhdessä isäpuolensa kanssa. Mä, niin kun tässä on niin paljon kysymyksiä, tässä on paljon kysymyksiä, mitä mä haluaisin tietää, koska tällä hetkellä tää vaikuttaa hyvin järkyttävältä, siis mun äänikin särkyy, ja mä haluaisin tästä tosi TV-ohjelman, mitä mä voin seurata, että sitten kun toi paljastuu, niin mitä sen jälkeen tapahtuu? Siis mä haluan sanoa sen, että
tämä henkilö on tosi tosi nuori. 22 on vielä supernuori. Sä luulet siinä vaiheessa, kun sä oot 20, että sä oikeasti tiedät jo kaiken ja olet on top of everything. Mutta siinä vaiheessa on mahdollisesti vähän naivikin ja kaikkea, niin en halua mitenkään tiedätkö silleen liikaa neuvoa, koska neuvoja ei ole pyydetty, mutta silleen re-evaluate things, koska toi mies on todella aikuinen. Se kyllä tietää, mitä se tekee. Mieti, mitä sinä itse haluat tehdä, tiedätkö? Kyllä. Koska toi voi olla todella kivuliasta koko perheelle. Sinä mukaan lukien. Erityisesti. Olen kassalla töissä. Jos joku asiakas on oikein vittumainen, niin perin jonkun tuotteen hinnan tuplana. Kukaan ei ole vielä huomannut. Tää on mun mielestä oikea energia. Tässä on niinku, joo, mä tykkään tästä energiasta. Niin mäkin. Koska asiakaspalvelutehtävissä olleena, siitä myös pitäneenä, mutta kuitenkin niitä veemäisiä asiakkaita, niitä mahtui viikkoihin ja päiviin monta. Monen monta. Mm-hmm. Niin se, että kun asiakaspalvelutehtävissä, niin sähän voi, vaikka olisi kuinka arvostava asiakas, niin sun pitää vaan hymyillä ja olla mukava. Mutta sitä voi tehdä pikkusia jäyniä. Pieniä jäyniä. Ja ihanas pääsee vähän kostamaan. Ja mullahan olisi oikein, niin kuin mä voisin tehdä kokonaisen jaksan siitä, koska silleen mä olin hyvä asiakaspalvelutehtävissä. Janne on, niin kuin missä tahansa myynnissä, Janne on sen mestari. Jos teidän pitää myydä mitä tahansa, ottakaa yhteys Janneen. Mutta siis itse asiassa silloin, kun mä olin Glitterissä töissä, niin semmoinen blokkaaja, semmoinen perheblokkaaja, ja joka mun mielestä tekee edelleen blogia, Puutalo Baby, niin mä en tiedä, tietääkö se, että se kävi meillä Glitterissä asiakkaana, ja mä oon varmaan kertonut itsestään joskus aiemmin, mutta hän sitten sen jälkeen, kun hän oli käynyt mun asiakkaana, niin se teki siitä blogipostauksen koko siitä, kun hän kävi Glitterissä asiakkaana, niin niistä tapahtumien kuluista, ja sitten sen postauksen otsikko oli hyvä myyjä, tai joku tämmönen. Olen siis ollut hyvä tehtävissäni, mutta kuitenkin olen myös halunnut, koska niitä ärsyttäviä asiakkaita mahtui päiviin, niin pitää itselläni oman ihmisarvoni, enkä aivan täysin olla muiden poljettavana, potkittavana. Ei tarvikaan olla. Jep, joten jos tuli veemäinen asiakas, niin esimerkiksi semmosia pieniä juttuja, mitä voi tehdä, niin on, että jos joku ostaa vaikka alennuksesta jonkun lahjan jollekin, pyytää se just lahjapakettiin, ja se on tosi veemäinen asiakas, niin jätät siihen se alennuslapu siihen tuotteeseen ja pakkaat sen siihen lahjapakettiin. Oh my god, onko sä tehnyt noin? Okei, okay, tää on vain allegedly, Janne. Tää on allegedly. Sä et sano, että oot sä tehnyt noin, mutta mä en sano, tää on vain pieni vinkki, mitä voisi ehkä jotkut tehdä. Älä, tää on vinkki, mitä voisi tehdä. Toi on cruel, koska se näkee sen hinnan. Älä, siinä on alennuslappu. Noin voi tehdä. Mun mielestä ihanaa oli olla semmoiselle vittumaiselle asiakkaille, teetkö mega maire, olla silleen, hei, aivan uskomattoman säkenöivää päivää sulle, ja niinku ihanaa loppuviikkoa. Mm. Koska sit tiedätkö, jos ne ei tunne sellaista pistoa sydämestä niiden epäkohteliaisuudesta, niin ainakin niitä ärsyttää semmoinen valtava megapiirteys. Jep, tota mä tein just semmoiselle asiakkaille, jotka oli silleen, että se meni kysymään se, että hei, että voiko mä auttaa sua jotenkin, niin sitten ne saattaa olla silleen, ei. Tai jotenkin, tiedätkö, tosi tylysti. Niin niille mä olin sit just sellainen ekstra mairea, ja silleen, että mä en jättänyt niitä hetkeksikään rauhan siellä myymälässä. Hyvä. Mut siis tää henkilö, joka perii tuotteiden hinnat tuplana ärsyttäviltä asiakkailta, that is some queen behavior, ja me supportaamme sitä täysin. Kyllä, aivan täysin. Oh my god, tää seuraava. Mikä on Olkkarin kuuntelijoilla ja räällä? Mä haluan vastauksia. Vastauksia pöytään nyt heti, koska kuuntele tämä. Joskus pyyhin räkää muihin ihmisiin salamyhkäisesti, kun he eivät huomaa. Mieti, että säkin, Janne, saatat olla tämän henkilön oksennan uhri. Mietit, jos jonkun toisen ihmisen räkää, siis onkohan se silleen, että se pyyhkii sen käteen, vai silleen, että pyyhkiikö se niinku nenän niihin? Oikein. Mä haluan vastauksia, mä tiedän, että mä pystyn itkenkö mä, koska tää on oikeesti ihan super ällöttä.
ärsyttävää. Ja nyt mä aloin vaan miettimään silleen, että jos joku on pyyhkinyt muhun räkää, entäs toi on joku vaikka meidän kaveri, joka on laittanut meille tämän. En voida ja tietää. Se, mitä mä olin anonyymisti. Mua niin kuin muutenkin mietityttää tässä, niin on se, että oikeasti mikä juttu kaikkiin mahdollisiin eritteisiin meidän kuulijoilla on. Okei, no mulla ja Valtterillakin on selvästi jonkinlainen fiksaatio. Meitä yhdistää eritteet. Joten selvästi niin kuin oikeat kuuntelijat ovat vaan löytäneet meidän podcastin pariin. Musta tuntuu, että meidän pitäisi vaihtaa olohuone podcast, joku toiletti podcast tai WC body tai tiedätkö joku niin kuin tällainen. Totta. Se olisi paljon osuvampia. Kauralattea ja pierun tuhahduksia. Ja tai kakkalattea. Juu, olipas hauska. Olipas vitun hauska juttu. Kakkalattea. Mä mietin kauraa ja kakkaa. Minkä ikäisiä me ollaan? Tämä on varmaan paski juttu, minkä mä mun elämäni aikana on sanonut. Sen olisi pitänyt jäädä mun kurkkuun. Vähän niin kuin sen pierun. Sä aina sanoit, että sulla ei ole mitään noloja tarinoita, kun itkisi sitä ääni tossa on nolo. Mä kerran podcastissa ehdotin, että joo. Ootas mä kirjoitan tämän nolojutun ylös. Todella säälittävä letkautus. Podcastissa. Okei, nyt me voidaan tehdä oma jakso tästä. Mä en ole vielä tietkö silleen recover tästä häpeällisyydestä. Mutta me jaetaan noloja tarinoita, joten tässä saitte livenä yhden. Janne, anna palaa. Lainasin aikoinaan hyvältä ystävältäni paitaa. Kun se oli ollut minulla jo jonkin aikaa, ajattelin ystäväni unohtaneen sen, ja kun minulla ei enää ollut käyttöä paidalle, päätin laittaa sen myyntiin kirpputorille, kun olin menossa myymään sinne muitakin vaatteita. Se oli merkkipaita, joten sain siitä todella hyvät rahat. Myöhemmin ystäväni kysyi paitaa takaisin, ja valehtelin, että se on hukkunut jonnekin, ja palauttaisin sen, kun löydän paidan. Ystäväni edelleen tasaisin väliajoin kyselee, olenko löytänyt paitaa, ja olen takertunut valheisiin. Enkä enää uskalla paljastaa totuutta. Tää on käärmetouhua. Tää on todellista käärmeilyä. Siis toi, tiedätkö, muistuttaa myös taas siitä ruotsalainen isäkeissistä, koska sä teet jonkun silleen vähän niinku viattomasti, tai en mä kyllä tiedä kuinka viatontaa, vaan myydä jonkun toisen vaate silleen, miksei sä vaan voinut palauttaa sitä, miksi sä piti myydä se? No, on sekin varmaan business sitten. Business person. Joku päivä sä tuut kotiin ja mä oon myynyt kaikki sun vaatteet kirpparilla. Se olisi kiitos, siis mulla on kirpparikassei tuolla mun vaatekomeron lattialla, niin siitä vähän myymään. Okei, kiitos, luvasta. Mutta toi on varmaan hirveetä, tiedätkö, aina kun se kysyy, sillä tulee varmaan semmoinen pieni polttelu sen perärööriin siitä, kun se joutuu taas selittämään jotain. Mä haluaisin tietää, että aikookohan toi sen ystävä, tiedätkö, niiden koko loppuystävyyden selittää siitä. Mutta mulla on tälle todella hyvä ratkaisu tälle henkilölle, miten se pääsee, tiedätkö, pois tästä sen pulmasta. Koska muuten tää sen ystävä tulee lopun ikää kysymään tosta. Niin sen ei tarvitse paljastua kamalaksi ja katalaksi valehtelijaksi, joka on myynyt sen ystävän vaatteita kysymättä lupaa ja vielä ottanut ne rahat ja todennäköisesti käynyt Hesessä ja nauttinut jonkun ihanan aterian sillä rahalla, mitä se on saanut siitä. Niin kuuntele. Mä vaan ostaisin tälle henkilölle lahjakortin ja sanoisin, että hei, että mä kävin ihan kaikki mun vaatteet läpi, jopa nekin, mitä mä oon laittanut ullakolle tai varastoon tai johonkin, ja että sitä ei vaan löydy mistään. Että mä otin sen yhden mun päivän tehtäväksi vaan käydä läpi ihan kaikki mun vaatteet ja löytää se sulle. Mut sitä ei vaan missään, mä en tiedä, mitä sillä on tapahtunut, ehkä se vielä putkahtaa jostain, mutta tässä on sulle lahjakortti. Et käy ostamassa uusi tai sit joku muu korvaava sen tilalle, sit se ei tiedätkö voi enää kysellä siitä, ja sit sä oot vähän niinku taputellut sen asian, että sä pääset tästä eroon. Eikö toi ole mestarillista? Toi on mestarillista, mutta toisaalta sitten se, kun sä on nähnyt sen vaivan, että se on myynyt sen kirpparilla, valehellut siitä jo niin pitkään, niin sit se ei ole enää ollut sen rahan arvosta. Niin, no, mutta on voi tehdä sit vaikka, jos toi on vaikka nuori ihminen, niin esimerkiksi myöhemmin elämässä, kun on päässyt vaikka johonkin hyvään työpaikkaan tai jotain, että pitää vaan kestää sit muutama vuosi noita kysymyksiä. Mutta toisaalta mä olen miettinyt silleen, että mä en tiedä, kumpi mua tästä vituttaa enemmän. Tämä tyyppi, joka on myynyt toisen omaisuutta kirpparilla, vai tämä sen kaveri, joka koko ajan kyselee, missä mun päitä on? Silleen, sä et ole kaivannut sitä mun pitkään aikaan, silleen, että tämä toinen on päätänyt myydä sen kirpparilla. Tuo sä kyselet siitä. Yhtäkkiä. Niin, silleen, nyt kun sulla ei enää olekaan sitä, niin nyt sä haluat sen just takaisin. Oltiin mun veljen kanssa ihan pieniä lapsia, ei edes ala-asteella vielä.
Mun veli oli jotenkin löytänyt netistä pornovideon ja näytti sen mulle. No mehän päätettiin... Mitä? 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 Mitä päätti? Mä en halua lukea tätä enemmän. Mitä päätti? Otetaan seuraava. Mä haluan kuulla, miten tää jatkuu. Mä en tiedä, haluaks meidän kuulla. Nyt on hyvä aika poistua tästä jaksosta. Mä aloitan alusta. Me oltiin mun veljen kanssa ihan pieniä lapsia. Ei edes ala-asteella vielä. Mun veli oli jotenkin löytänyt netistä pornovideon ja näytti sen mulle. No, mehän päätettiin sit testata, mitä videolla nähtiin keskenämme. Kyllä, kuulitte oikein. Keskenämme. Tavallaan sen ymmärtää, kun oltiin niin pieniä, eikä ymmärretty. Mutta aina välillä vaan mietin, muistaakohan mun veli tätä vielä. Mä naurattaa, että ne ei ole keskustellut tästä. Mä en yhtään ihmettele, miksi ne ei keskustellut, koska toi on traumaattinen muisto. Okei, mä ymmärrän sen, että ne ei ole ollut vielä edes ala-asteella. Mm. Tiedätkö, mä unohin sen, että ne on super nuori. Ethän sä silloin, tiedätkö, niin kuin ymmärrä mitään. Jep. Mutta mä oon järkyttynyt. Mä oon myös järkyttynyt myös siitä, miten lapset voivat löytää jotain tuollaisia videoita netistä. Mm. Pitäisikö olla jotain kieltoja? Älä, mä oon järkyttynyt siitä, mutta sit toisaalta silleen, että jos on yrittänyt sit testata sitä keskenään, mitä ne on nähnyt siinä videolla, niin eihän ne ihan hirveästi ole voinut mitään tehdä tossa iässä. No joo, ei kyllä. Ja se, että mä nyt yritän jotenkin saada tälle paremman olon, koska tää selvästi häpeää tätä, ainakin noista emojeista päätellen, mitä tossa oli. Kyllä tossa on siis niitä emojeita, jossa toi henkilö niin kun lyö kädellä sen naamaa. Joten siitä päättelisin näin, niin mä yritän saada tälle paremman fiiliksen siitä, että mä muistan, että meillä oli lapsena semmoinen kirja, missä oli, meillä oli useampikin sitä samaa kirjasarjaa, mutta siinä oli semmoinen tyttö ja poika, ja sitten niillä oli kepit käsissä, ja sitten ne niillä kepeillä sörkki tyyliin toistensa alapäätä siinä kirjan kannessa. Mitä kirjoja sä oot lukenut? Se oli lasten kirja! Toi ehkä selittää aika monta asiaa. Nyt mä ymmärrän sua paremmin kaikkien näiden vuosien jälkeen. Se oli semmoinen lasten kirja, ja siinä mä muistan, siinä lasten kirjasta oli silleen tyyliin, miksi Kallella on tuollainen pippeli? Mutta toi on oikeastaan, tiedätkö, silleen, niin kuin osa sellaista ihmisen koko elämän kestävää seksuaalikehitystä ja kasvamista. Mm. Ja se on kuitenkin silleen ihan normaalia. Että en mä tiedä, nyt kun mä ajattelin jälkikäteen, niin miksi on tietenkin niin järkyttynyt, koska ne on ihan pieniä lapsia. Ja ehkä just noista asioista olisi tosi hyvä, jos tiedätkö vanhemmat puhuisi tosi paljon. Ja ei mun mielestä koulussa ole ihan hirveästi myöskään puhuttu noista asioista. On vaan luotaan semmosia muutamia päiviä. Älä, mutta ehkä toi niinku pornovideo järkytti mua eniten, koska niin tuossa tulee semmoinen mielikuva, että ne on ollut jotain 4V ja sitten niillä on ollut jotkut nahkasremmit siellä käytössä. Niin tuossa tulee vähän semmoinen kuva. Niin se ehkä järkytti mua tässä nyt niinku kaikista eniten. Eiköhän oteta seuraava. Asensin silloisen kumppanin puhelimeen salaa vakoiluohjelman. Tämän kautta näki siis muun muassa hakuhistoriaa, pystyi kyttäämään vaikka viestejä Instassa ynnä muuta sellaista. Hän ei sitä huomannut, koska tästä ei jää näkyvää appia siihen työpöydälle. No sieltä paljastuikin sitten viestittelyä muille, mutta tätä hän ei voinut ottaa sitten tietenkään suoraan esille. Erottiin sitten juurikin näistä luottamusongelmista johtuen, mutta eiköhän olisi tuossakin pitänyt tajuta, että jos on valmis menee noin pitkälle, niin miksei vaan suoraan eroa. Toisaalta tuntui jotenkin sairaalla tavalla myös hyvältä saada tuntea, että oli itse oikeassa näiden aavisteluidensa suhteen. Joo, #toxic, ja itsekin olen oppinut nyt paremmille parisuhdetavoille. En tätä hänelle koskaan paljastanut, ja kyttäsin myös eron jälkeen hieman sitä hänen toimintaansa sovelluksen kautta, mutta sitten poistin sen. Mä en edes tiennyt, että on tietkö tommoset kunnon niin kuin FBI siis juttu, minkä sä voit palata toisen puhelimeen. Siis mä oon kuullut tällaisesta vakoiluohjelmista, nyt sä oot silleen Mut mä oon kuullut tällaisesta. Että on just tällaisia vakoiluohjelmia, että jotkut just tekee... Ihan sika mielenkiintoista. Että just niinku tekee tätä, että ne niinku tutkii vaikka puolison puhelinta, että mitä ne tekee sillä puhelimella. Toihan olisi aika hyvä vanhemmilta lapsille, vaikka kyllähän siinkin menee tietty raja, mutta tiedätkö vaikka ala-asteikäisellä, ja silleen, että se lapsi tietää, että siinä puhelimessa on semmoinen. Niin, että sun niinku nettikäyttäytymistä valvotaan. Mikä on tosi tärkeää, vanhempien pitäisi seurata sitä. Mä en niinku tiedä, mitä mieltä mä oon tästä. En mäkään, koska sen niinku olettamukset osui oikeaan. Niin. Ja ehkä se on sit hyvä, että se sit lähti siitä pois. Ja just se, että jos sillä oli jotain aavistuksia, niin ehkä sit olisi voinut jo suoraan, tietkö, silleen mennä. Niin, ilman että sitten niiden aavistuksien myötä päättää sit ladata tällaisen sovelluksen, että olisi jo ennen sitä ollut sit silleen, että okei, että mulla on sellainen olo,
että niin kun... Mutta just niin kuin sä itsekin sanoit, että se on oppinut paremmille parisuhdetavoille, että I don't blame her, jep, niin kuin ollenkaan. Mm. Mutta mä en ole tiennyt, että tollasia on. Toihan niin kuin tavallaan silleen, tossa on myös hyviä käyttötarkoituksia. Niin ja. Vaikka just niin kuin vaikka tollasessa se voi ehkä, tai silleen totta kai se on niin kuin kyseenalaista ja tälleen, että ehkä sitten, jos on jotain tollasta, niin sitten voisi vain siirtyä eteenpäin, mutta joo. Mm. Mutta siis mä aloin tästä miettimään silleen, että mitäköhän sieltä on sitten paljastanut sieltä puhelimesta, koska ei tässä mun mielestä ollut. Viestittelyä muille. Niin, mutta siis, että minkäköhänlaista viestittelyä ja kaikkea tällaista näin. Totta. Koska tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen aihe. Mm. Ja mun mielestä Hesarissa oli tässä varmaan jo joku vuosi tai jotain, vai olisiko ollut Ylellä, niin sellainen juttu mikropettämisestä. Mm. Tai siitä silleen, että totta kai, koska... Mä muistan, niin kun, mä oon nähnyt sen saman. Et, kun somekin on muuttanut tätä tosi paljon, silleen, että ennen on mietitty silleen, että okei, että pettämistä on vaikka, no riippuu tietenkin, että miten parisuhteessa on sitten määritelty rajat, mutta silleen, että esimerkiksi, että vaikka pussailee jonkun kanssa, tai sitten on muuten fyysisessä kontaktissa toisen kanssa, mutta sitten niin kuin mikropettäminen, että esimerkiksi vaikka sitten kommentoidaan toisen kuviin jotain liekkiemojeita, tai viestitellään jossain IG-direktissä. Toikin on semmoinen niin, tiedätkö, kuitenkin uusi juttu, joka on tullut ehkä vasta just viimeisen vaikka 20 vuoden aikana, mutta sitten nyt entistä enemmän koko ajan, koska sit sosiaalinen media on niin iso osa niin kuin koko meidän yhteiskuntaa ja kaikki, tietenkin niin kuin kulttuuria ja kaikkea. Niin toi on kyllä oikeasti ihan sairaan mielenkiintoinen ajatus, tois varmaan tähän niin kuin kaikki, ai saakeli, herra jumala, pistin itteeni piikin melkein. Niin toi on semmoinen, mistä voisi tehdä tietenkin semmoisia tutkimuksia ja kaikkea. Ja toi on myös sellainen asia, mitä mä aloin miettimään silleen, että pitäisikö nykyään parisuhteessa myös määrittää rajat siihen niin kuin somekäyttäytymiseen, että mikä on tavallaan siinä ok, että miten on ok puhua somessa vaikka jollekin muille. Kyllä mun mielestä niin kuin, ei kaikilla mene varmasti samalla tavalla, mutta etkö silleen, että siinä on yhteisymmärrys siinä parisuhdeessa, niin kyllä mä uskon, että se olisi et niin silleen, että onko ok vaikka silleen reagoida sydämiä niin kuin toisen kuviin ja tällaiseen, vai että mitkä on ne säännöt, että mikä tuntuu itselle niin kuin hyvältä ja mikä toisi niin kuin just pahalta. Niin todellakin. Tämä olisi mun mielestä olisi tärkeää keskustella. On, ja silloinkin voisi niin kuin välttyä siltä, että joutuisi tietenkin ladata jotain sellaisia vakoiluohjelmia sun muita. Yep. Mielenkiintoista. Mun mielestä tämä oli erittäin hyvä tämmöinen viimeinen paljastus, koska se oli semmoinen tietenkin herättelevä. Jos sun nyt, Janne, pitäisi sanoa yksi näistä sun Black Week-ostoksista lyko.fi-osoitteesta, mitä sä haluaisit erityisesti suositella, niin mikä se olisi? No se on ehdottomasti Maybellinin concealer. Sä puhuit siitä niin ylistävästi. Mm-hmm. Mulla olisi se yllätys Clinikin Moisture Surge kosteusvoide, ihan best. Eli 29.11. maanantaihin asti on lähes koko lyko.fiin valikoima, jopa -25%. Eli nyt jakson kuunneltuanne kannattaa suunnata se sinne. Me menemme nyt siemailemaan kauralattea. Kakkalattea. Hei hei! Wow. Kiitos ihan sikana kaikille, jotka lähetti näitä likaisia salaisuuksia. Siis niitä tuli yli 100. Me oltaisiin voitu olla tässä vaikka 10 tuntia, jos me oltaisiin luettu ne kaikki. Mutta nyt kakka, ei kun siis kauralaten siemailemisiin. Hei hei! Hei hei!